Miksi rahasta puhuminen on niin iso tabu Suomessa? Ajatellaan, että raha on jonkinlainen ihmisarvon mittari. Ihmiset puhuu kavereille avoimemmin seksielämästään kuin raha-asioistaan. Suomessa ei ole hyväksytty, että rikastut sillä, että sulla on pieni yritys, joka kasvaa. Kannattaa vaan aloittaa se sijoittaminen. Se ei ole niin vaikeaa, kuin ajatellaan. Kun meillä on lapsia, niin me halutaan, että niiden ei tarvitse muuttaa Marsiin. Raha tuo rauhaa, sanotaan, eikä syyttä. Se tuo turvaa monella eri elämän saralla. Taloudellinen mielenrauha ja vauraus tarkoittavat ihmisille eri asioita, mutta kaikilla on niihin oikeus. Taloudellista mielenrauhaa lisää tutkitusti raha-asioiden tunteminen. Se taas paranee avoimella keskustelulla. Rahasta puhuminen on usein meille suomalaisille vaikeaa ja edelleenkin aikamoinen tabu. Siksi tässä sarjassa puhutaan noista tabuista ja siitä, miten rahasta voi puhua avoimemmin ja mitä hyötyä siitä on. Miten rahasta puhutaan suomalaisessa perheessä? Puhutaanko perheissä rahasta vai onko se edelleen tabu, josta vaietaan, niin kuin on tehty sukupolvien yli? Tapaan seuraavaksi kulutustutkijan ja sosiologian professorin Terhi-Anna Vilskan, joka on tutkinut suomalaisten rahapuhetta perheissä. Jos mietitään kahta maailman ehkä suurinta tabua, raha on toinen ja seksi on toinen. Jos ajatellaan sitä, että kuinka paljon siitä puhutaan, millaisia deittailuäppejä on olemassa, kuinka avoimesti seksistä puhutaan jopa televisiossa. Joo. Ihmiset tulee telkkariin näyttämään jopa omia kotivideoita. Mutta raha on edelleen niin vaikea asia. Niin miksi toinen on murtunut ja toinen ei? Ensimmäisenä pitäisi luopua siitä pelosta, että jos lapsi puhuu rahasta, niin niistä tulee raha-ahdeita. Sama pelkohan seksuaalikasvatuksessa oli. Pelättiin, että jos lapsille puhuu seksistä, niin sitä kaikki ryntää harrastaa sitä heti. Suomalaisillahan muuten on myös pelko, että näyttää joillakin sitä rikastumistaan. Siksi, koska he pelkäävät, että heidän ystäväpiiri katoaa. Sen takia mielellään pidetään salassa, jos on vaikka saatu jostain syystä rahaa. Kyllä. Ja kello on, niin se on niin kätkeköön. Miten suomalainen on perinteisesti suhtautunut rahaa? Meillä on vähän tämmöinen talonpoikainen kuluttamisetiikka. Pitää olla sitä rahaa ja turvaa, mutta se, että sillä ei saa niinku leveillä liikaa. Kyllä. Ei saa liikaa herättää ihmisten kateutta. Miksei? Osittain se johtuu meidän tällaisesta uskonto- ja kulttuuriperimästä. Ja sitten toisaalta johtuu myös siitä, että me ollaan oltu pitkään köyhä maa. Ei ole sitä, mitä jossakin vaikka Englannissa, että siellä on vuosisatoja ja tuhansia suunnilleen niin aatelistoja, kuninkaalliset ja eliittistä luksuskuluttamista esittänyt. Minkä takia talouskasvatuksesta on sitten tehty niin tylsä? Jos mä mietin omaa kouluaikaa, niin taloustiedon tunti yläasteella oli ehkä tylsin tunti, mihin voi ikinä joutua. Kouluhan on pyrkinyt olemaan näitä oikein viimeisiä ei-kaupallisuuden saarekkeita. Hän pelkää hysteerisesti sen tunnustamista edes, että on kaupallisuutta ja kuluttamista. Puhutaan taloudesta, joka on hirveän tylsä sana nuorelle, että talouden hallinta. Kyllä. Sen pitää mennä tarpeeksi lähelle ja ottaa niin kuin nuorten elämän esimerkkejä ja tunnustaa se asia, että lapset on kuluttajia noin 2-vuotiaasta. Siis sillä, että noin 2-vuotias tunnistaa jo brändejä ja osaa haluta. Kyllä. Meillä on semmoinen illuusio oikeastaan, että lapsuuden pitää olla epäkaupallinen. Sehän on se kultainen lapsuushan oli se mummolla lapsuus ja silloin niin kuin leikittiin käpylehmillä. Ja sitten se, että meillä on semmoinen ajatus, että jos lapsille puhutaan liikaa rahasta, niin niistä tulee materialistisia. Kyllä. Eikä tavallaan ajatella sitä, että se lapsethan oppii sitä vanhempien esimerkistä. Mutta sitten siinä on myös se heidän oma kyvyttömyytensä puhua siitä. Eihän aviopuolisotkaan välttämättä puhu rahasta hirveästi toisillensa, koska raha ja rakkaushan ei sovi yhteen. Että sillä ei pitää olla mitään merkitystä. Ja kaikki tietää, että sillä kuitenkin on. Onhan siinä jokapäiväisessä elämässä ihan valtava merkitys, jos vaikka rahankäytön erot on suuret ja että toinen omistaa enemmän ja toinen vähemmän. Ja esimerkiksi, että Suomessa tulot on joku kauhea tapu. Ja sitten sitä verokalenteria luetaan salaa niin kuin enemmän vasta pornolehteen. Mitkä olisi sun mielestä hyvät vinkit perheelle siitä, että miten lapselle puhua rahasta? Mä sanoisin vinkkinä, että ottaa se raha ja kuluttaminen
niin kuin siihen arkeen, arjen toimintojen kautta, mieluummin kuin sellaisella saarnaamisella. Mm. Että jos nuorilla olisi keskusteluyhteys vanhempiinsa, opettajia näihin tällaisista asioista, ilman sitä pelkoa, että nyt näistä kaikista tulee materialistisia. Niistä tulee materialistisia kaikista varmemmin, jos näistä asioista ei puhuta. Sekin on yksi ongelma, että puhutaan vaan, että pitää olla säästäväinen, mutta sitten kuitenkin se saa kaiken, mitä se haluaa. Että et monissa perheissä lapsilla on ihan eri elintaso kuin niillä vanhemmilla. Et, kyllä. Ja silloinhan ei opi minkäänlaista realistista käsitystä taloudesta. Niillä nuorilla hän on, tulee sitten ihan shokkina, että mitä se esimerkiksi asuminen oikeasti maksaa. Et musta olisi tosi tärkeää, että koko perheellä olisi sama elintaso. Että lapsilla olisi jonkunlainen käsitys myös ikätasoisesti, mitä niissä ammateissa tiedetään, mitä he vanhemmat on ja mihin meillä on varaa. Kyllä. Ja tämmöisistä asioista just perheissä pitäisi keskustella ja perheiden keskenkin. Mm. En tarkoita, että pitää olla semmoista rehentelyä, niin kuin useastihan suomalaisilla miehillähän se menee semmoiseksi rehentelyksi. Vähän semmoinen sosiaalista arvostustahan sillä etsitään. Kyllä. Minkä takia ihmiset kuluttaa esimerkiksi yli varojensa on se, että ne haluavat ajatella kuuluvansa jo ennakolta sellaiseen vähän ylempään sosiaaliryhmään. Kyllä. Sitä kutsutaan ennakoivaksi sosiaalistumiseksi. Et kyllähän se, että puhuttaisiin avoimesti muun muassa siitä, että tekeekö raha ja omistaminen ihmisen onnelliseksi. Ja nuoretkin pystyisivät ymmärtämään, että tämmöinen NS-luksuselämä, niin sehän on yleensä vaan niin kuin illuusiota. Seuraavaksi tapaan Honkasten uusioperheen, johon kuuluu äiti Suvi, isä Topi sekä kaksi lasta. Suvi on varhaiskasvatuksen opettaja ja Topi on sisustusarkkitehti. Kysyn heiltä, miten he ovat elämässään suhtautuneet rahaan ja miten he puhuvat rahasta parisuhteessa sekä lastensa kanssa. Millainen talouskasvatus teillä perheessä oli? Puhuttiinko teidän perheessä rahasta? No, meillä ei oikein. Mä en edes tiennyt kuvasta joskus myöhemmällä aikuisella, että esimerkiksi mitä mun vanhemmat tienasivat niin kuin töissä. Vanhemmat kävi töissä, kävi kaupassa, me saatiin viikkorahaa ja tätä siitä. Laman aikaan mä kuulin vanhempien paljon niin kuin puhuvan rahasta ja olevan huolissaan rahasta. Me jouduttiin muuttaa meidän isovanhempien luokse. Sitten mulla tuli kauhean pakko miettiä säästää rahaa ja sitten mä aina lainasin vanhemmille. Miten toi vaikutti siihen, että miten te tänä päivänä suhtaudutte rahaan? Mun on tosi vaikea ostaa yhtään mitään. Ennen Topia mä ostin kaikki synttärilahjat lapsille kans kirppareilta. Ei lapsettikin huomannut, kun mä ostin heille 15 pakettia kirppareilta, niin ei heikin tajunnut, että nää ei ole uusia äiti. Tähän on vaikuttanut tosi positiivisesti sen suhteen, että sulla sit semmonen ehkä turha kuluttaminen on jäänyt pois. Kuinka paljon te puhutte rahasta? Puhutte sitä keskenään, lasten kanssa? Joo. Päivittäin, kyllä. Joo. Plus ennen kuin me oltiin edes tavattu, niin mä kysyin niin kuin Topialta sen rahakäyttötavasta ja onko säästöjä. Sitten mä kerroin sille, että mulla on tämän verran säästöjä ja mä oon säästäväinen ihminen. Osaatteko te jaotella sen niin, että te ostatte mitä haluatte vai ostatte mitä te tarvitsette? Kyllä me pyritään siihen, että ostaa se mitä tarvii. Niin. Mut sit no, mulla on pelaaminen on tosi iso juttu silleen vapaa-ajalla, niin sitten niinku saattaa tuommoisen PC-pelin osto niinku houkuttaa ihan sikana. Sitten sitä on hirmu vaikea vastustaa. Mun yksi pahe on korealainen kosmetiikka. Miten te puhutte rahasta lapsille? Me ollaan puhuttu heille paljon siitä, kun me ruvettiin kehittelemään sitä ruokalistaa viikoille. Et samassa yhteydessä lapsille yritettiin kertoa siinä, että on niinku tavallaan sille, että me tiedetään sitten paljonko meille menee tavallaan rahaa siihen niinku viikossa ruokaan. Plus me ollaan tosi avoimia heille, kun me ostettiin tää talo, niin me selitettiin miksi. Että tavallaan me ostetaan tätä kotiin päin ja lopulta tää tai joku toinen talo on teidän. Miten he ottaa tämän vastaan? Mun mielestä he oppi sen esimerkkien kautta tosi hyvin. Ainakin vanhempi oppi sen just siinä vaiheessa, kun hän rupesi haluamaan puhelinta kännykkää tuonne kouluun. Ja me puhuttiin, että okei, että hän saa maksaa, niin kuin, me maksataan sen joku summa ja hän voisi itse asiassa yrittää säästää niin kuin, vaikka puolet siitä. Asettaa tavoitteen ja menee sitä kohti. Joo. Mitä teidän vanhemmat on opettanut teille rahasta? Että täytyy ansaittaa rahaa työllä. Teettekö te töitä? Mä vien mun koiraa lenkille. Mä yleensä teen tiskit. Tiedättekö te, kuinka paljon 20 euroa on? 20 euroa saa ainakin 5 karkkipussia. Joo. Tämä maksoi 20. Jos te saisitte nyt 20 euroa, niin ostaisitteko te sillä jotain vai laittaisitteko te sen säästöön? Jos mä nyt saisin yhtäkkiä 20, niin mulla olisi 50 ja enkä mä tiedä, mä varmaan säästän vielä. Jos mä saisin 20, niin mä menisin ainakin heti ekan ostaa
Mitä? Jätskin. Ja sitten mä alkaisin säästää. Ja sit sä säästäisit loput? Ja. Eli sä ostaisit jätskin ja säästäisit loput? Joo. Pelottaako teit ikinä? No silloin ehkä nyt tässä alkuvuodesta. Oltiin ihan uuden edessä. Oli lemmikit hankittu vähän aikaa sitten, auto oli hankittu sut vähän aikaa sitten. Asunto. Niin. Ja kyllä se niin kuin pelotti siis ihan niin. Niin kuin oikeasti, että mitä tästä nyt oikein tulossa. Niin. Varsinkin kun on kokenut sen laman, jolloin niin kuin matto vetästi lähes kaikkia alta, jotka mä tunsin. Mä oon huomannutkin siinä semmoisen, niin kuin, että elämyksiin kantsiikin vähän niin kuin sijoittaa. Ne on loppupeleissä tosi paljon niin kuin antoisampia kuin sit se semmoinen materia. Elämyksiin kannattaakin sijoittaa. Mä olen samaa mieltä kuin Topi. Elämyksiä ei voi mitata rahassa. Ja mitä kuluttamiseen tulee, ylläpidä sellaista elintasoa, johon sun tulot oikeasti riittää. Älä elä yli varojasi. Tee budjetti ja laita sivuun sen, minkä voit. Se luo sulle vapautta tehdä, mitä haluat. Mieti, 20 euroa viikossa snackseihin ja karkkiin tarkoittaa 1000 euroa vuodessa. Ja 4 askia tupakkaa viikossa on 1600 euroa vuodessa. Toi on aika paljon jo 5 vuodessa. Mä kävin myös kadulla kysymässä ihmisiltä, miten heidän perheessään on puhuttu rahasta. Millainen talouskasvatus sulla on ollut? No mielestäni ihan hyvä. Lähinnä ehkä painotettu sellaista harkitsevaa rahan käyttöä. Pienestä pitää opetettu, että töitä pitää tehdä sitä kautta. Ja ehkä myös opetettu siihen, että ei turhuuksiin. Semmoista systemaattista talouskasvatusta mä en koe, että mun perheessä olisi ollut tai sitten kouluaikanakaan. Tiesitkö sä lapsena, miten paljon sun vanhemmat tienaa? Mulla ei ole ollut tietoa tarkoista summista. Ehkä jonkinlainen suuntaan antava käsitys siitä, että mikä on ollut se tulotaso. Miten sun mielestä lapsille pitäisi puhua rahasta? Olen kyllä kertonut, että ei sitä puissa kasva. Et toki tämä pienempi vielä luulee, että pankkiautomaatilta voidaan äiti käydä vaan hakemaan rahaa. Että. Sitä ei missään nimessä saa pitää itsestäänselvyytenä, mutta ei se tietenkään saa niinku olla itseisarvo. Puhutteko te keskenänne kuinka paljon rahasta perheessä? Meillä on mielestäni aika avoin suhtautuminen. Me käytetään yhteistä tiliä. Meillä on melko tarkkaan tilirakenne tiedossa, miten kuukausittainen kulurakenne muodostuu ja sitä kautta pystytään ohjaamaan joitakin kuukausia eteenpäin sitä omaa talouden kehittymistä. Rahasta puhumisen pitää alkaa perheessä jo nuorena. Sen takia, että keskustelu ei ole avoin, rahaa, kuluttamista, säästämistä ja sijoittamista ei myöskään aina ymmärretä. Tämä näkyy siinä, että suhteellisuuden taju rahan suhteen on monilla myös hukassa. Ja moni ei ymmärrä, miten ison työn takana rahan saaminen voi olla. Kun mä olin pieni, mun perheessä oli aina rahaa kaikkiin perusasioihin, mitä ollaan tarvittu. Mutta koska rahasta ei koskaan puhuttu, niin mä en ikinä oppinut sen käyttöä. Mä olin aivan surkea rahan kanssa vielä 30-vuotiaana. Ja kantapään ja monen mokan kautta mä opin rahan arvon. Tänä päivänä mä tiedän, että kun rahasta puhuu, niin sitä ymmärtää paremmin ja sen kanssa voi olla sinut. Raha ei ole mikään mörkö ja siitä pitääkin puhua. Ja tämän takia mä puhun tosi avoimesti rahasta omille lapsilleni. Mä haluan, että ne tietää jo nuorena rahasta sen, minkä mä opin vasta myöhemmällä aikuisiällä.